10. lähtöillan viimeinen kisa Vermosta. Ensi viikolla jatketaan kello 18 alkaen. Tervetuloa silloinkin. Tupla voittosumma lähtö kyseessä ryhmä ja lämminverisille 2120 metriä. Enintään 4000 euroa tienanneille. Poissa 12 Tropical Wise. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään ennen lähtölinjaa, laukkaa Pahoinen jää muista, 3 Royalties. Kärkeen pyrkii 2 Winter Oak, samoin 4 Midsummer Eliel, laukkaa 9 Maybe Black. 2 Winter Oak siirtyy johtoon, rinnalla 4 Midsummer Eliel, 3. kaarteessa 1 River Capes Royal, sitten laukkaa 5 Zara Halm. 4. 10 Unleassa ja 4 Midsummer Eliel hakee johtopaikkaa numerolta 2 Winter Oak edelleen, joka kuitenkin sisäradalla vastaa, näin Midsummer Eliel jää toiselle ilman vetoapua, 3. takasuoralla puolestaan 1 River Capes Royal, 11.3 avauspuolikas. 5.11 Spitfire, 6.7 Just a Jack ja sen ulkopuolella sitten 6 Winner of Love, tämän tuntumassa 8 Just Kidding, tempo kun on ollut raikasta, niin pitkässä muodostelmassa tullaan. Just Kiddingistä parikymmentä metriä sitten laukanneita 9 Maybe Black, tästä väliä 5 Zara Halmia, muista jäänyt ratkaisevasti 3 Royalties, joka laukkaili jo ennen lähtölinjaa. Tuplavoittosumma lähdössä kaadutaan etusuoralle ja johtopaikalla Tommi Kylliäisen ohjastama 2 Winter Oak, rinnalla 4 Midsummer Eliel, 1000 metriä täyteen lukemiin 14.5. 1 River Capes Royal johtavan takana, 10 Unleash toinen ulkona, 3 sisällä 11 Spitfire. 3 ulkona 7 Just Jack, 4 ulkona 6 Winner of Love. Sitten 8 Just Kidding, muita tavoittaa myös 9 Maybe Black, samoin 5 Zara Halm. Karteista matkaa maaliin 800 metriä, 2 Winter Oak johtopaikalla, 4 Midsummer Eliel puolittain ulkopuolella, 1 River Capes Royal johtavan takana, 10 Unleash toinen ulkona, 11 Spitfire sisällä kolmantena, 7 Just Jack toista rataa kolmantena, tämän takaa nyt hyökkäykseen 6 Winner of Love, 18.8 on 3.500 metrin väliaika, samoin on nostanut kolmannelle kiriin toisesta ulkoa 10 Unleash, 4 Midsummer Eliel taipuu toiseen. Sen taakse vaihtanut 11 Spitfire menettää puolestaan metrejä, kolmannella on myös 7 Just Jack, neljännellä 6 Winner of Love, nämä eivät nyt etene, näin sisäkautta neljänneksi 8 Just Kidding. Kärjessä kuitenkin kestää edelleen 2 Winter Oak, sen tuntumassa 10 Unleash, 3. River Capes Royal ja 2 Winter Oak johtaa. 10 Unleash pyrkii ulkopuolelle, 1 River Capes Royal 3. 2 Winter Oak, 10 Unleash, 1 River Capes Royal, Winter Oak kestää kaiken. Kolmetoista viimeiset 500 metriä. Ja näin on kilpailu tajettu tämän illan osalta Vermossa. Kiitos paljon paikalla ollut yleisö ja myös Toto TVn katselijat. Ensi viikolla jatketaan kello 18 alkaen. Tervetuloa mukaan silloinkin. Voittajaksi vahvistetaan 2 Winter Oak, Tommi Kylliäinen tuloksella 15.3.
Tuplaa voittosumma lähdössä Winter Oak kestää johtopaikalta. Kovan matkavahdin voittaa tuloksella 15-3. Eeva Tammi on omistaja, Jukka Tammi kasvattaja, Tommi Kyllienen ohjastaja ja valmentaja, vaikka oranssit perusnutto ei näyttänyt olevankaan päällä, niin hyvin tämä varapukukin toimitteli. Winter Oak ja Tommi Kyllienen. Ensinnäkin Tommi, mä en mennyt tunnistaa sua. Sulla on tommonen uusi costume päällä. Tää on hyvä luukki. Mikä on? Hyvä luukki. Okei, mistä moinen? No, kaikki muut taitaa olla tallilla muut vehkeet. Tänään johtiin vetämään ihan lainatamineissa. No mutta hienosti meni. Itse asiassa mä oon tämän hevosen omistajan Eeva Tammen kanssa puhunut, että voitais kokeilla joskus montee. Ootko kuullut, että semmonen sopii säikyttelemaan hevosia ja sitten ne voittaa kärrylähössä? No kyllä, semmoista voidaan kokeilla joskus. Ei ollenkaan huono idea. Kerro tästä hevosesta. Nyt vähän jännittää tätä screenia. Voidaan vaikka kääntää ympärikin. No niin. Täällä on vähän samanlaisia vinkkejä kuin oli emätammalla. Onko sulle muuten Girls Hope tämä emätamma tuttu ollenkaan? Itse asiassa on ajanut ehkä yhden lähön silläkin joskus kilpaa, että silleen tuttu. Miten paljon jättää emätammat hevosia tai jälkeläisiä leimaa? No jotkut jättää enemmän ja jotkut vähemmän, että ehkä se on hevoskohtaista, en osaa sanoa siihen. Tommi, tänään jo ollaan laitettu toimihenkilöiden ohjastajien kanssa roolit vaihtoon. Minkä tehtävän sä ottaisit vastaan? Mä olisin oluen myyjä. Okay, päätämme tähän. Onne Tommi ja Winter Oak. Kiitos. Ja sitten vielä muutama sana vaihdetaan täällä. Nyt ei kato, Eeva, ole mikään hätä tältä radalta pois. Tänne ei enää tule muita. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. No Winter Oak, se on sinulle tärkeä hevonen. Kerro tästä. Erittäin tärkeä. Se on meillä syntynyt tämä emäkin, joka oli monttespesialisti. Nelli tietää, Nellikin on voittoja ajanut sillä emällä ja todella hienoa, että onnistuttiin täällä. Tämä oli Winter Oakin uran ensimmäinen voitto ja komeasti. Komeasti Vermo vallottu ja mukavalla ykköspalkinnolla. Miten on Tommi Kyllienen valikoitunut hevosen valmentajaksi? Tommi on hevosmies ja Tommi on ihana. Toi on kyllä hyvä kommentti. Kyllä, tähän on hyvä päättää. Täytyy sanoa niin kuin asia on. Se on näin. Lämpimät onnittelut, Eeva Tam. Kiitos paljon. Siinä oli oikeat perustelut. Tuloerestys 2, Winter Oak, 10, Anliisa 1.